Morjes, se olisi Apassilan asiaa. Ollaankin päästy 2000-luvun puolelle, joten 2001 valmistui semmoinen elokuva kuin Replicant, tappajan kopio. Mulla on tässä tämä Suomi-DVD. Kyseisen leffan hän ohjasi Ringo Lam. Tämä on toinen leffa, minkä Ringo Lam on ohjannut Van Dammelle. Edellinen oli Maximum Risk. Van Damme näyttelee semmoista sarjamurhaa kuin Torch, joka tappaa lähinnä naisia ja polttaa rikospaikat. Poliisi nimeltä Jack Riley, jota esittää erittäin loistava Michael Rooker, yrittää tutkia näitä Torchin murhia, yrittää saada Torchia kiinni. Monta kertaa ollaan todella lähellä. Ja sitten Torch on myöskin semmoinen härnää ja sarjamurhaaja, joka soittelee tälle Jackille sitten himaan. No, poliisithän menee niin epätoivoiseksi sitten, että ottaa DNA-kikat käyttöön ja päättävät sitten kloonata tämän Torch-sarjamurhaajan. Ja sitä varten, että haluaa päästä paremmin tämän Torchin sielumaisemaan käsiksi, että ja samalla sitten löytää tämä Torch helpommin tämän kloonin tai kopion avulla. Kyseessä oli oikeasti tosi hyvä elokuva, tykkäsin tosi paljon. Ringo Lam on oikeasti helvetin hyvä ohjaaja. Vittu, se jätkä ei onnistu huonoja elokuvia tekemään. Jokainen Ringo Lamin leffa, mikä mä oon nähnyt, on oikeasti ihan oikeasti todella hyviä elokuvia tekee. Mun mielestä Van Damme oli todella uskottava sarjamurhaajana. Ja siinä kopionakin se oli ihan hyvä. Eli Dammella oli taas kerran tuplarooli. Tää oli jo kolmas tuplarooli. Ja toinen tuplarooli Ringo Lamin kanssa. Mä en tiedä mikä sillä Dammella tossa on, että näihin tuplarooleihin. Mutta se, miten tämä oli silleen erikoista, että nämä oli tosiaan oikeasti todella erilaisia nämä hahmot. Torch oli semmoinen vitun nihilistinen, kunnon semmoinen psykopaatti. Ja sitten kun tämä replikantti oli taas silleen, että kun se alkoi kehittymään se hahmo, niin sille tyyliin piti kaikki opettaa niin kuin syömisestä lähtien. Ja sitten sille näytettiin niitä kung fu-elokuvia ja se opetteli niitä sitten, se oppi ne tosi nopeasti ja ne oli kaksi täysin erilaista hahmoa ja Damme näytteli tosi hyvin niitä. Ja elokuva oli muutenkin, se oli tosi sujuva. Mä tykkäsin silleen, että tässä ei ollut varsinaisesti kiire mihinkään. Ja tää elokuva, siis tää meni silleen pikkuhiljaa, mutta ei ollut kiire mihinkään, mutta tää oli ihan hyvä just näin. Ja mitä muuta? Tästä on tosi paha silleen sanoa mitään. Mä en oikein osaa sanoa tästä leffasta taas yhtään mitään pahaa. Ja silleen, tää oli hyvin näytelty, tää oli hyvin kuvattu. Tässä oli hyvät noi tulipalokohtaukset. Siellä oli hienoja tappeluita siellä tulipalojen seassa. Ja sitten tässä oli helvetin hienoja tappelukohtauksia, tässä on tosi brutaalia väkivaltaa. Kyseinen leffa on ihan syystäkin K-18. Ja mun puolesta tosta leffasta oikeastaan, mitä muuta pitäisi mainita? Muita näyttelijöitä, Michael Rooker, joka on tosi loistava tässä. Mä pidän, se on oikeesti sellainen, että mulle oli vähän niinku, kumpi oli enemmän sekopää tässä, toi Michael Rookerin Jack tai sitten toi Van Dammen esittämä Torchi. Saatte itse päättää, mun mielestä nää oli ihan yhtä sekopäisiä tyyppejä tässä. Tähdet lyödään nyt kehiin ja tähtiä tulee 3,5 kappaletta. Harkitsin jossain vaiheessa jopa enemmän, mutta tää oli kuitenkin vähän liian perusleffa. Kuitenkin. Mutta Damme-kategoriassa tämä meni kuitenkin semmoiseksi, että tämä oli tosi erilainen. Tässä siis silleen, että kun Damme tosiaan oli niin pahis kuin vaan voi olla ja samalla sitten niin hyvis kuin hän voi olla. Joten
Mutta leffa oli kuitenkin vähän liian perus, joten 3,5 tähteä saa riittää. Vuonna 2002 valmistui semmoinen elokuva kuin Derailed, Suomessa paremmin tunnettu Vaara kulkee kiskoilla. Erittäin erittäin typerä suomennus, jonka ohjasi semmonen mies kuin Bob Misiorowski. Ei sano mulle yhtään mitään. Ei sitten niinku yhtään mitään. En tiedä. Kävin vähän pläräämässä semmoisen TV-leffan. On ohjannut kuin Shark Attack. En ole nähnyt. Van Damme näyttelee Jack Christoph-nimistä agenttia. Tai se on joku NATO-agentti taitaa olla. Joka on jäämässä kesälomalle, tai hyvin ansaitulle lomalle. Hän on tehnyt niin paljon töitä hänellä ja perheellä alkaa olemaan välit vähän huonot. Ja hän viime tehtäväkseen hän saa... hän on Slovakiassa siis työskentelee. Ja hänen viimeiseksen tehtäväkseen hän, ennen lomia hän saa kuljettaa Slovakiasta Saksaan semmonen naisagentti nimeltä Kalina Konstantin. Ja hän pitäisi niinku junalla viedä se Slovakiasta Saksaa. Ja sitten jo ennen junaan menoa alkaa olemaan kuumat paikat. He meinaa päästä ihan tosissaan hengiltä. Ja Van Dammen esittämä Jack huomaa, että tämä Kalina ei ole ihan mikään perusagentti sitten. Että tässä on jotain mätää tässä hommassa. No, viimeinkin he päätyy sinne junaan. Ja no totta kai. Siinä alkaa sitten selviämään, että tällä Kalinalla on semmoista tappavaa virusta nimeltä SP43 mukanaan, mikä sitten pitää kuljettaa Slovakiasta sinne Saksaan. No totta kai, sitä saa sitten myöskin kuulla terroristit, että semmoista virusta on sinne junaan matkalla, joten terroristit päättää kaapata sen junan. Ja siitä se sitten alkaa se varsinainen elokuva. Juontamään niin kuin viitti tästä enempää jatkaa. Saatte itse katsoa. En spoilaa. Joten käydään nyt elokuvan kimppuun. Puhutaan vähän niin kuin itse elokuvasta. No voihan perse. Tää on kyllä siis... Tää on semmonen leffa, että se menee siinä rajalla. Tiedätkö, on olemassa elokuvia, mitkä menee siinä rajalla, että ne on niin paskoja, että ne alkaa olla jo niin vitun hyviä. Mutta tää elokuva menee siinä rajalla vähän niin kuin nuokkuu, että mennäänkö yli. Välillä mennään, että ollaan hyvän puolella ja välillä mennään sillä, että ollaan taas siinä paskan puolella. Tässä elokuvassa, siis tää ei ole mikään tylsä elokuva missään nimessä. Tässä tapahtuu ihan koko aika. Mutta mikä tämän leffan suurin ongelma on se, että tämä on niin saatana laaduton, tämä on niin huonosti tehty, siis tämä on niin luokattoman huonosti tehty, että mä niinku vittu ihan, siis mä nauroin oikeasti niin monta kertaa siitä, miten huonosti tämä oli tehty, mutta tässä oli myöskin tämmöinen elementti, vaikka tämä oli huonosti tehty, niin tämä oli myöskin osittain silleen, että sulla alkoi menee vähän maku tähän leffaan, eli alkaa, mulla meni sitä, silloin kun mulla menee leffaan maku, mulla alkaa 10 minuutin välein, tiiäksä, puhelimen plärääminen. Ja mulla alkoi, se ilmiö tuli sitten, mulle meinaan iski tommonen aika pahasti. Ja silloin sulla, se tarkoittaa vähän sitä silloin, että sä vähän niinku vasemmalla silmällä sitä sitten seuraat. Joten sen takia vähän juonikin jäi silleen epäselväksi. Ja mä en voi tälle leffalle kauheasti antaa. Puhutaan vielä hetki elokuvasta ennen kuin mä alan arvosanoja antamaan. Millainen Van Damme oli? Van Damme oli perushyvä. Mutta kun Van Damme tarvii jotain muutakin. Van Damme tarvii toisen näyttelijän, joka kans osittain kannattaa. Yleensä hän tarvii sen vitun hyvän pahiksen. Tässä sellainen puuttu täysin. Tämä elokuvahan oli ihan niin kuin suora kopio jostain kaappausraiteella, eli Under Siege 2. Jota siis niin, Steven Seagal-leffa. Eli se oli vähän niin kuin kopio siitä.
Mutta sillä erotuksella, että Siikalin leffa oli oikeasti vitun laadukas. Siis oli ihan, siis se tuntui ihan niin kuin jumalauta niin Kubrick-matsukulta tähän verrattuna. Koska tää oli niin vitun huonosti tehty, siis sillä näin, että esimerkiksi se junaräjähdyskohtaus oli, mä en huonompaa tiedä. Se näytti niin pienosmallilta ja se näytti jopa siltä, että se olisi tehty jonkinnäköisenä animaationa, tiiäksä, että pikkuhiljaa juna siirtyykin kallion reunalle ja sitten tälleen näin. Ja se näytti, vittu, se oli niin huonosti tehty. Mä niin kuin nauroin, että mä aloin niin kuin miettiä, että onko tää jo kalkkuna. Mutta tää oli kuitenkin vähän liian laadukas siihen, että se olisi ollut kalkkuna. Joten annetaan tähtiä. Mä annan tähtiä tälle 1,5 kappaletta, eli puolitoista. Vittu, tälle ei voi antaa enempää. Tälle ei voi antaa enempää, koska... Siis elokuva on huono, ei vittu, siis tää on niin huonosti tehty, että tää meni, mä olin välillä jopa, että ei jumalauta, tämähän on ihan saatana hyvä, kun tää on niin vittu huono. Mutta kyllä tää oli silleen, että tää oli huono elokuva. Joten puolitoista tähteä saa riittää. Ja mä en ala tosta sen kummemmin enää jaarittelee, kun tosiaan elokuva oli vähän huono. Joten vuonna 2003 valmistui semmoinen elokuva kuin In Hell, jonka ohjaas totta kai Ringo Lam. Tähän oli jo kolmas Van Damme ja Ringo Lamin yhteistyö. Aikaisemmat olivat Maximum Risk ja Replicant. No, käydäänpäs itse juoni nyt nopeasti läpi. Van Damme esittää sellaista hahmoa kuin Kyle LeBlanc, joka työskentelee Venäjällä ja asustelee siellä samalla onnellisesti hänen tyttöystävänsä kanssa. Eräänä päivänä hänen tyttöystävä sitten murhataan ja oikeudenkäynnistä tulee ihan farssi, meinaa murhaaja pääsi vapaaksi ilman mitään. Ilman mitään korvauksia, mitään rangaistusta. Ja Van Damme sitten ottaa oikeuden omiin käsiin ja murhaa hänen vaimonsa murhaajan. Siinä sitten painopiste siirtyy siihen, että Van Damme sijoitetaan sellaiseen vankilaan kuin Kravave. Ja se on sitten sellainen vankila, mihin joutuu pelkästään murhaajat ja muut sellaiset väkivaltarikolliset. Kyseessä on semmoinen vankila, missä siis säännöt on minimoitu ja sitä ei oikeastaan valvota pätkääkään. Samalla siellä vankilassa harrastetaan sellaista eräänlaista turnausmuotoista huvittelua, missä vangit pistetään keskenään tappelemaan. Ne kutsuu sitä nimellä sparka. Lähetäs nyt siitä liikkeelle, että elokuva on erittäin mainio. Se on todella hyvä elokuva. Muistin taas, että olisi ollut semmoinen ehkä 3 tähden elokuva. Nyt tulee taas kerran lisää. Mä oon niin iloinen, että mä oon löytänyt näitä uusia piirteitä Van Dammesta ja mä oon alkanut pitämään elokuvista, mistä mä en oo aikaisemmin pitänyt, niin oon alkanut tykkäämään ihan tosissaan. Mitäs muuta pitäisi mainita? No toi vankilamiljöö oli aivan mieletön, se oli todella uskottavasti tehty. Ne hahmot oli, etenkin ne vangit siellä, ne oli ihan vitun kuumottavaa jengiä. Van Damme hahmona, siis ihan oikeesti se oli, mun teki paha Van Dammen puolesta, se joutui ihan vitumoiseen myllyyn, vähän niin kuin jopa ilman omaa syytä, ja se vankilameininki oli vitun kuumottava. Mitäs väkivalta? Väkivalta oli siis ihan alusta asti, se oli niin, mä tykkäsin, se oli todella uskottavaa se touhu, siinä ei ollut, Van Damme otti osumaa todella paljon tässä leffassa. Ei tainnut olla yhtä ainuttakaan tappelua kautta action-kohtausta, missä Van Damme ei olisi ottanut ihan vitusti osumaan. Ja ne kohtaukset näytti siltä, että Van Damme ihan aidosti tappeli niin kuin elämästä siinä. Ja ei tullut äkkisilteen mieleen noin realistisia tappelukohtauksia. Se vankila muutenkin, siis se oli tosi paskainen. Van Damme valtaosa ajasta vietti jossain eristyssellissä ja reenasi siellä itsensä kuntoon.
Mitäs muita hahmoja? No, hänen sellikaveri, sen nimeä ei taidettu koskaan mainita tässä leffassa. Se oli numerolta ainoastaan. Hänen sellikaveri oli 451 numerolta. Ja sitä esitti semmonen mies kuin Lawrence Taylor, joka näyttelee muun muassa Enikiven Sundayssa semmoista puolustajaa, joka ei voi enää ottaa hirveästi osumaa, koska hänen päässä on lievää vammaa. Mutta anyway, hän näytteli tosi hyvin. Hän toimii osittain tämän leffan kertoja äänenä ja mun mielestä se sopii tähän oikeasti ihan hienosti. Ja kuten mä jo mainitsin, pidin elokuvasta erittäin paljon. Tämä elokuva olisi ollut ihan vitun hyvä, vaikka ei tässä olisi niitä turnaustappeluitakaan ollut. Tykkäsin siitä. Tämä oli oikeasti vankila-elokuva kategoriaan jo menee, niin todella hyvä elokuva. Joten vankila-elokuvan ystäville mä suosittelen tätä yli kaiken. Ja totta kai Van Dammen ystäville. Ja myöskin sitten turnauselokuva ystäville. Tässä on vähän nämä kaikki kolme sekoitettu hienosti yhteen. Van Damme näyttelee todella hienosti. Mulla ei ole oikeastaan mitään pahaa sanottavaa Van Dammen roolisuorituksesta. Mutta vähän arvasanoa lasku, että tässä oli pikkasen näitä tylsiä hetkiä, mutta elokuva kokonaisuutena tämä oli aivan briljantti, joten annetaan arvosanat ja mä annan tälle elokuvalle tasan 4 tähteä. Helpot 4 tähteä oli, mutta täytyy sanoa, että Van Dammella on paljon parempiakin elokuvia, joten 4 saa riittää. Joten arvostelu oli mun osalta tässä. Vuonna 2004 valmistui semmonen elokuva kuin Wake of Death. Mulla on tässä tää Suomi DVD, jonka ohjasi semmonen mies kuin Philip Martinez. Ei sanonut itselleni yhtään mitään. Kävin vähän pläräämässä IMDb:tä, niin Steven Seagalille muun muassa General Commander on ohjannut semmosen leffan, tai oli ainakin toinen ohjaajista. Van Damme näyttelee sellaista ukkoa tässä kuin Ben Archer, joka toimii Los Angelesin alamaailmaan semmoisena baarimiehenä. Hän pyörittää baareja, tekee niistä kannattavia, hoitaa rahaa tonne mafian päin. Hän alkaa olemaan sitä duunia niin täynnä, joten hän on jäämässä eläkkeelle, että hän saisi viettää perheensä kanssa aikaa, eli poikansa ja sitten vaimonsa Cynthian kanssa. No, hänen vaimo Cynthia toimii Los Angelesissa maahanmuuttoviranomaisille poliisina. Hän muun muassa ratsaa laivoja esimerkiksi, jos tehdään ihmissalakuljetuksia YMS. Ja yhden ratsian aikana sitten löytyy semmoinen pikkutyttö nimeltä Kim, jonka sitten Cynthia ottaa kotio pariksi päivää, kunnes saadaan selvitettyä nämä paperiasiat. No, pian sitten Kimin isä, joka toimii Hongkongissa rikollisjärjestön pomona, ilmestyy sitten Los Angelesiin etsimään omaa tytärtään Kimiä. Jäljet johtaa pian Benin ja Cynthian kotiin, ja sen jälkeen he päätyy sinne. Cynthialla on vanhemmat kylässä. He murhaavat Cynthian ja sitten Cynthian vanhemmat. Ja sitten Benin poika ja Kim karkaavat sitten. Ja Ben, kun saapuu himaa ja vaimo murhattu, voitte varmaan kuvitella, miten helvetin raivossa hän on. Joten ne mafiahommat saa sitten kuitenkin jatkua. Voitte sitten kuvitella, millaisen koston hän järjestää. Tämän leffan hän piti alun alkaen ohjata semmoinen mies kuin Ringo Lam, kyllä. Tämän Van Dammen hoviohjaaja. Niillä oli tullut ilmeisesti jotain riitaa rahasta, joten hän sitten kerkesi kuvaamaan sitä 2 viikkoa. Ja sen jälkeen ohjaustyö loppui. Ja tässä kyllä näkee. Mä oon melkein ihan varma, että Ringo Lamin materiaalia on käytetty paljonkin tässä leffassa. Meinaan siellä oli muutama semmoinen
kohtaus, mikä oli ihan suoraan niin kuin Ringolamin niin kuin kirjasta otettu, että millä tavalla hän ohjaa elokuvia. Muun muassa autotakaajokohtaus oli semmoinen, mikä oli suoraan... Näytti niin Ringolamilta kuin vaan olla ja voi. Väkivalta näyttelee todella isoa osaa tässä. Sitä meinaa riittää. Sitä on tosi hyvää, hyvin tehtyä väkivaltaa, tosi graafista sellaista, tosi sujuvaa. Mainitaan vaikka yksi kohtaus. No, siellä on semmoinen kohtaus, missä vähän yritetään saada ihmisestä tietoa irti. Niin siihen käytetään kätevästi porakonetta. Siellä sitten porakoneella vähän käydään polvilumpioissa ja olkapäissä ja tekee pahaa kattoa ja se on graafista hienoa. Kyllä niin kuin K18-merkintä on todellakin paikalla. Elokuva näyttää paljon kalliimmalta mitä se on. Ymmärsin, että tässä on vähän päälle 10 mintsin budjetti ollut, mistä varmaan Van Damme on ottanut aikamoisen osan palkkiosta. Mutta, ei se mitään, elokuva on oikeasti mainio. Mä en taaskaan keksi mitään pahaa tästä sanottavaa. Joten annetaan nyt ne tähdet, niin päästään jatkamaan. Mä annan tähtiä tälle 3,5 kappaletta. Helpot sellaiset. Olisin halunnut antaa 4, mutta kun Inhelli on minun mielestä paljon parempi. Ja sen takia 3,5. Miksi sanoin Inhell? No, Ringolam ohjas Inhelli ja se oli edellinen elokuva, minkä mä arvostelin, joten haluaisin näitä nyt vähän verrata keskenään ja tää nyt jäi pikkasen tappiolla. Joten ei siinä mitään. Te käytte tilaamassa YouTubesta Videospace-kanavan tai Facebookissa peukuttamassa Videospacea. Siellä on alaosio videosäkki. Ja liity siihen, sieltä sitten löytyy kaikki Videospacein videomateriaali. Kiitos teille, me nähdään hyvin pian. Morjes!